Morjesta. Tänään olisi tarkoitus selvittää tämä mun aika raakasti modatun refleksi-subwooferkotelon viritystaajuus. Eli tässä on tää Punton vakio aktiivisuppari, mitä mä oon aika raakalla kädellä modannu. Eli tässä oli 5 tuuman suppari tai wooferi, tai no miksikä sitä nyt voi sanoakaan. Ja mä laitoin tähän sitten 6,5 Ground Zero passo, tämmösen pikkunätin passo. Yllättävän hyvinkin toimii. Tässä oli alun perin viritystaajuus joku 55 Hz. Sitten mä tein tähän suoran putken, mikä oli maksipituinen, olikohan se 15 senttiä. Niin sillä oli viritystaajuus joku 50 tai jotain sitä luokkaa. Ja nyt mä tein tähän semmosen jatkon tuonne, eli tuolla on nyt mutka tuolla sille portille, 90 asteen mutka, ja se jatkuu tänne asti. Eli tässä on nyt noin 30 sentin portti. Ja nyt pitäisi selvittää tämän viritystaajuus. Eli kaikista helpoin konsti sille on, että me katsotaan vaan tämän supparin liikettä, kun me soitetaan taajuuksia. Se on kaikista niin kuin helpoin konsti. Tai toinen vaihtoehto, että me selvitettäisiin matalin impedanssi. Eli se tapahtuisi ihan vaan yleismittarilla ja pihtimittarilla. Eli me haluttaisiin selvittää se taajuus, millä jännitteen ja ampeerien suhe olisi mahdollisimman pieni. Eli mahdollisimman korkeat ampeerit. Eli otetaan vaikka esimerkki. Meillä on 20 volttia ja 10 ampeeria. Niin meillä on silloin impedanssi 2. Jos nyt yhtään ymmärrätte. Elikkä ne voltit jaetaan ampeereilla. Ja ne on tosiaan sitä vaihtovirtaa, mitä tulee supparille. Ja tämä siis mitataan joka taajuudella. Elikkä se on niinku aika yksinkertainen. Siinä mielessä olisi laskea sekin, mutta tämä on vielä huomattavasti nopeampi tämä konsti, tämän supparin liikkeen tutkiminen. Eli laitetaan soimaan tuolta eka sign sweepiä ja katsotaan, miten tämä passo heiluu täällä. Ja sitten laitetaan tutkia tarkemmin sitä taajuutta. Laitetaan tämmöinen sign sweep nyt alkuun soimaan, niin nähdään suurin piirtein se oikea taajuus, mitä me lähdetään hakemaan. Ja volumeksi joku semmonen vaikka niinku puolet maksimissa tai vähän yli tai jotain semmoista, että ei täysillä, mutta ei kumminkaan liian pienellä, että me nähdään se passon liikerata. Nää onko tosiaan kaikki mun YouTube-kanavalla, jos näille tulee tarvetta. Mutta joo, laitan tästä soimaan ja mennään katsomaan. Siltä, että viri on jossain 40 ja 50 Hz välissä. Tosi huonosti näkyy näin videolta tuo liike, mutta toivottavasti saatte jotain selvää. Ok,
käytetään Joni Jin tämmöstä passolaskuri.fi olevaa sinialtogeneraattoria. Joni Jukarainen on siis tämän takana. Mulla olisi kyllä YouTubessa kaikki nuo taajuudet, mutta siellä on ärsyttävästi YouTube pistänyt mainoksia jokaiseen niistä, niin käytän tätä nyt mieluummin tällä kertaa. Mutta juu, kiitoksia vaan Jonille tästä. Mutta juu, lähdetään tuosta 40 Hz vaikka liikkeelle. Laitaan tästä tää 40 soimaa, play, ja sitten vaan plussataan tuosta taajuuksia sitten lisää, eli ylöspäin laitetaan taajuutta. Ne muuttuu aina niinku yksi kerrallaan. Ja näin. Lähdetään tuosta 40 liikkeelle. Mitenköhän näkyy parhaiten? Laitetaan varmaan jotenkin nää. Kokeillaan, että laittaa nyt. Nyt on 40. 4-1, nyt on selkeästi vähemmän. 4-2, vähemmän. 4-3, ehkä vähän vähemmän. 4-4. 4-5. 4-6, mun mielestä nyt alkaa niin kasvamaan jo. 4-7. 4-8, tää on selkeästi niinku, tämä on jo isompi tää liike tässä. 4-7. 4-6. 4-5. 4-4. Mutta 4-3 on vähän isompi jo. Nyt on 4-4. Tämä on aika niin kuin lähellä sitä oikeita taajuutta. 4-5. 4-6. 4-7. 4-8. Mä sanoin, että jossain tässä 4-5 paikkeilla nyt. Tästä itse sanoisin, että tuo 4-5 on nyt aika lähellä, mikä tässä on nyt viritystaajuus. Se liikkuu nyt kohtuu vähän. Sen nyt saa vielä niin sormella kokeiltua näin vielä vähän tarkemmin. Vielä se liike niin kuin tavallaan pysähtyy kaikista parhaiten. Tästä ei välttämättä niin kuin näe silmällä, vaan sen tuntee niin kuin sormella tästä paremmin. Näin kokeilee. Tää liikkuu kyllä tosi vähän nyt tässä. Kokeillaan laittaa 4-7. Tämä liikkuu enemmän jo. 4-6. Tuo 4-5 on kyllä tosi lähellä. Nyt liikkuu enemmän jo. Mä sanoisin, että se on tää 45 Hz nyt suurin piirtein tämä viritystaajuus. Ja tosiaan tämän, miten niin kuin tarkasti tämän viritystaajuuden löytää, niin siihen vaikuttaa aika paljon se, että miten pitkä tämä portti täällä on. Eli jos on oikein lyhkäinen portti, vaikka joku tuommoinen portti, niin sillä on tosi epämääräinen se viritystaajuus, jos vertaa oikein niin kuin pitkään porttiin, oikein niin kuin vaikka, mikä olisi vaikka niin kuin metrimittainen portti. Niin se, sillä metrin mittaisella portilla se viri on ihan älyttömästi tarkempi kuin semmoisella lyhkäisellä. Jos vaikka tässä olisi näin lyhyt portti, niin se viri olisi tosi epämääräinen verrattuna oikein pitkään porttiin. Että se kannattaa huomioida. Ja muutenkin niin kuin ylipäätään niin kuin laittaa porttia, niin se kannattaa oikeastaan olla aina niin kuin ihan minimissään 20 senttiä pitkä. Että se viritystaajuus on niin kuin suhteellisen tarkka. Ettei se ole niin kuin hirveän epämääräinen. Tai mä oon itse ainakin huomannut sen. Ja tosiaan, jos joltakulta sattuu tämmönen punto aika harvinainen pasto löytymään, niin nuo löytyy nuo tiedostot. Eli tuo QE puentuma adapteri ja sun muuta, mitä tähän nyt on tarvittu, niin Kult 3D-sivustolta.
Eli täältä on, tää on tosiaan aktiivipasto alun perin, sieltä on otettu se vahvistin pois, ja nyt tää on niinku passiivina, ja tuolta menee pelkästään kaiutin kallit sisälle tuota ylhäältä. Ja mulla on myös se SDN 400.2 vahvisti tällä hetkellä. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin. Morjens, laitan vähän musiikkia tähän loppuun vielä.